E-messi on humanistisen ammattikorkeakoulun hanketoiminnassa kehitetty työhyvinvoinnin tukemisen menetelmä. Sen peruspalikoita ovat vertaisuus ja vertaismentorointi. E-messissä toimitaan pienryhmissä, joissa jokaisella on annettavaa ja opittavaa muilta. E-messi tapahtuu verkossa, joten ryhmätoimintaan voi osallistua ilman matkustamisesta aiheutuvia kuluja. Jos organisaatiossanne tehdään itsenäistä työtä ja kollegat ovat kaukana, ja jos käytössä ovat verkkoyhteydet ja sopivat ohjelmistot, sekä työyhteisöllänne on halua osallistua tämän tyyppiseen toimintaan, on e-messi teille oikea työkalu. E-messin tavoitteita ovat työhyvinvoinnin ja siihen vaikuttavien asioiden tarkastelu, omien kokemusten, toimintatapojen ja asenteiden tunnistaminen, kollegiaalisuus. Vertaiskeskustelu mahdollistaa työhön liittyvien kysymysten pohtimisen yhdessä. E-messissä ei ole kyse esimiestyöstä, työnohjauksesta, perehdytyksestä, luennoista tai jatkuvaan työyhteisön kriisitilanteeseen sopivasta tuesta. Miten lähteä liikkeelle? Sitoudu ja sitouta. Työhyvinvoinnin edistäminen on koko organisaation asia. Etsi innostunut vetäjä. Suunnitelkaa yhdessä riittävän väliä sisältö. Sisältöön ja toteutukseen saat vinkkejä e-messi-oppaasta. Rekrytoi osallistujat, perehdytä tarvittaessa sähköisen järjestelmän käyttöön ja sitten vaan liikkeelle. Lisätietoja saat osoitteesta humak.fi.